Tänne menee 3 tuntia. Joo. Sitten lähdetään tuolta tonne vasemmalle. Onko siellä käärme? Tästä? Ei tästä. Ei tästä. No on tosta sitten. Ois siitäkin päässyt. Jos sä tahat tuota oikeeta reittiä, niin... Joo! Jari Matti Latvola toisena. Se on ihan vitun hieno juttu. Kohta saadaan mut ihan vitun hienoa kuvaa. Sen mä tapaan. Nykösiä. Sieni. Siinä olla. Mikä sieni tämä on? Joo. Mikä sieni tämä on? Se on joku sieni. Aika vitun kuiva. Oho. Jalkapallon veikkausliigassa sarja kärsii HJK kohtaa IFK Marenhamnin. Petri Viljanen on paikalla Pöydän jalkapallostadionilla. Mikä ottelussa on tilanne? 0-0 kuulu 36. peliminuutti käynnissä, ei mikään suuri ottelu. Mä näin kärpästä sieni. Ei niitä voi syödä. Mitä jos sä söisit? Ne pitää kuivata. Ne pitää kuivata. Hyvä paikka HJK:lla on Sadikilla yksi ja Herpan Chenevillä toinen, mutta edelleen 0-0 numeroissa ollaan, vaikka kyllä HJK palloa hallitsee. Tässä sinne nämä. Mitäs ne on? Minne? Ne on sieniä. Kattokaa hei. Sieni. Mikä sieni? Mikä sieni? Nyt. Joo, pitää jatkaa matkaa. Jalkapalloon ja ralliin päästään mukaan Radio Suomessa seuraavan kerran kello 26 jälkeen ja ralliradiohan seuraa sitten tuota... Mitäs sä nyt löysit? Tonne. Joo. Netin kautta tuo ralliradio löytyy osoitteesta yle.fi/urheilu. Tämä tosiaan on Rally Radio! päivä ja viimeinen erikoiskohta. Suoraan. Myös hiljalleen käsillä. Laajavuori 2. Eikö tonne? Ei, kun sieltä mennään vuorelle. 90 metriä. Täältä mennään Aakumäkeen. Niin oli. 19, 11. Mä vei aika lipaa. On siellä paikalla. Todistamassa pikkuhiljaa kruunataanko Sebastian Lönnistä sitten Suomen MM-rallin kaksinkertainen voittaja. Hän voitti rallin muutama vuosi sitten 2008. Ja mitkä ovat sitten asetelmat Osierin ja Latvalan suhteen? Kuka ottaa 3 lisäpistettä, kuka 2, kuka 1? Jussi Lenruus, Olli Ikäheimo. Niin, kyllä se tietysti ihmeen vaatii tavallaan se, että Sebastian Lönnrus ei tätä rallia voittaisi, hänen ei tarvitse... Rauhoita letkemeen. Normaali perusajo ja se on sitten sillä selvä. Ainakin koko rallin voitto. Se on sitten toinen juttu tietysti, että kuka voittaa tämän erikoiskokeen ja nappaa siitä ne Power Speed-pisteet. Kantsiks me edes mennä? Jakauduttu niin, että Olli on tuolla Rauhoita letkemeen. Kun sä oot polvillas koko ajan. Ei kun se lähti tosta kun mä astuin vähän tonne sivuun. Joo, nyt ja. Tästä on vielä aika paljon matkaa. Mä tiedän. joka johtaa erikoiskoetta menee ikään kuin sellaisen alppistokin odottelemaan tuohon, patsattelemaan ja odottelemaan, että joskus siitä tulisi joku toinen, joka sitten hänen aikansa lyö. Sellainen muutettu systeemi tässä nyt on, mutta Olli. Niin, täällä odotetaan niitä ensimmäisiä autoja siihen ja milloin tuo lähtejä on. Toivon mukaan se pitäisi myöskin... Hyttysiähän saatanasta.
Täällä on laitettu puita. Ei kun ne on kaatunut. Tuo on vähän pahempi. Me varmaan kannattaa kiertää tää. Mä oon ihan samaa mieltä. Tai siis nää. Vai onko myrsky kaatanut? No. Myrsky on muuten Niin. Kuvaaks sä? Mm. Myrsky on muuten kaatanut nää puut. Niin ne on. Myrsky tai myrskyt. Niin. Herra Jumala. Oikeesti. No tiedätkö sä mistä se johtuu? Niin. Kato kun tonne on kaiettu tuo aukko. Niin. Niin näin juuret ei ole enää pitänyt. Joo. Kuvaan niitä. No ihan vitu. Huhhuh. Käpyjä. On helppo kerätä käpyjä. No oravat, perkele. Mm. Tuleeko ne syömään? Täällä on vielä yksi. Näkö, meidän maihin kuin meidän maihin. Eikä olla. Mikäs toi on toi tarkoitus? Tänne takaisin tänne polulle. Oikein. Eikö tää on takana? Joo. Nyt mä ymmärrän. Niin ne ei oo kaukana. Joo ei. Niin mutta ei ne kaukana oo. Onne. Oikeesti. Onne. Onne. Ei oo. Ai! Kenenkäs maita nämä on? En muuten itse asiassa tiedä. Saattaa olla. Kato kun radiokin lakkaa kuulua. Mm. Missä kaikki eläimet? No kyllä. Hei. Kuuntele. Me oltais päästy paljon paremmin tänne kohtaan menty meiltä. Mä en tiedä mitä sä selität. Oikeesti olis lähetty sieltä meiltä. Tiedätkö se saatana? Kun mennään postilaatikolle, jos siitä lähtee se tie, me oltais päästy paljon nopeammin. Postilaatikolta. Niin. Se on ihan väärään suuntaan. Ei, mut sieltä ois päästy tänne, kun menee paljon nopeammin. Mä en itse asiassa tiedä, mihin vittuun saat mua vielä. Luuletko, että mulla hajuu? Niin. Mä voisin lähtenyt sieltä saatana. Näkyy vittuun. Näkyy oikein. Ei, tässä on mönkien jäljet, mistä me mentiin Artsin kanssa.
Kyllä mä muistan tää, kun me ajettiin Mönkiällä tää Artsin kanssa. Se Aahon mökki ei oo vittu kaukanakaan meillä. Noniin. Siinä saat huitua ötököitä. Toki herää kysymys, että missä vitussa me ollaan. Eräjormo. Meidän eräjormo on taas vittu niin kärryillä asioista, että rupee ihan itseenikin naurattamaan. Jossain ihan vitun polulla on mulla mentävä. Täällä on ötökö. Tää on varmaan rinteellä se kohta. Ei ku ranella. Ranella. Niin. No täällä on ranella. Ei radio kuulu. Vielä Juholta kommentit. Viikonlopun kilpailusta. Jaha, eipä se homma sitten onnistukaan. Tässä nyt on sellaiset järjestelyt, eli haastattelu otetaan tässä lyhyesti ja sen jälkeen sitten kuljettaa ajaa tuonne alueelle, johon ei ole mitään asiaa. Saa katsella tätä aina toiselta puolelta. Eli tehdään Pauliin. Eikä olla. Eikä sinun kannattaa pysytellä siellä lähtöalueella sitten. Minä pahoittelen tätä päätä. Saitteko pojat ajan vielä, niin saadaan englanninkieliselle kuuntelijalle? Joo, anteeksi, sori, totta kai. Lyökää satanen veto, niin se on kohta tossa. Ollaan kohta perillä. The drivers are running in a kind of adapted reverse order. Juho Hänninen, car number 25, first down the stretch, safely home, taking the victory in Super 2000. I think we can safely say that with a time of 2:40. Mikä on kaivannut? Karhu on kaivannut. 5:1 is the target time. Joo, mut where is? Se on tuolla. Maalipaikalla käy siinä tervehtimässä kavereita ja kokeillaan. Kuunnellaan nyt ainakin mitä hän englanniksi sanoo. Ei se oo koskaan ollut lähellä. Vittu, et puhu niitä kun lähettiin. Siinä oli myöhäisemmäksi, sitten lähettiin siitä sinne ylöspäin sinne. Niinhän me lähettiin. Ja vasemmalla olisi pitänyt lähteä. Ei, kun siellä on vaan se... Ei. Ei. Tuntuu. Kyllähän se nyt tietysti kaikkia muuta pitää voittaa täällä ja totta kai itsekin on tavoittanut, mutta ei se. Nyt on ihan perustekilpailu. Tänäkin antoi hienon vastusteen, että eilen oli kyllä niin. Onhan sitä ajettu kova ennenkin, mutta tuntuu taas välillä, että on aika kova ajettu. Onpahan. Hieno voitto, tosi hieno. Onpahan. Eilen käytiin tuolla Päijät-Hämeellä. Me ajettiin mönkkäreilläkin vittu 15 minuuttia. Hyvä maku, että onhan ne niinku, sanotaan ne meidän auto aika Ei varmasti on näin kauan. helpompaa sitä voimailmaa, niin tosi... Täällä on hyttysiä saat. Ja Sora lentää, Dennis Kuiper. Tuut ole. Erikoiskokeilleen nousee laivoinen ylös asfalttiin alla jää taakseen. Vähän Kura lentää sen takia, että noita ensimmäisiä 100 metriä on tuossa kasteltu. Siinä aika lailla messevät lätäkötkin. Jos se aakumuksia tarkoittaa, niin ihan 100 vitun varmana se on tuolla. On. Se on tuolla. Se on ihan kohta tuolla. No, vittu. Anna mulle. Arvaanko mukaan? On. Yes. Onko sulla tupakkia mukana? Tämä yksi ainoa. Helme. Hyi vittu, täällä on hyttysiä ihan saatana.
ihan vittu kohta tässä. Hämisverkko. Ai tuolla kun näkyy toi puut vai? No tässä on joku kivi. Se on puu. Kivimuuri. Se on puu. Niin no tämä kivimuuri, mutta tuolla menee puu. No ei se kyllä täällä tai muuten. Ei se olekaan. Mä sanon jo, että se ei ole täysin. Se on paljon lähempänä meitä näkö aakunne. Missähän vitussa me muuten ollaan? No, mennään morjesta ranneen. No mennään morjesta ranneen. Kato kun on käpytikka saanut syödä aika rauhaa. Joo, tämä niin on kyllä tätä. Kunnon ateria. Niin. Mua kutistaa ihan hirveä. Tätä jämää. Annaks sä mulle sitä tulta, kun ei saa syttyä. Ei tänne pysty pysähtyä. No hiti katsotakka. Olla. Pysy hetki Joo, paikalla. joo. Sulla on sentään se huiska. Sydämi. Ja hyttysmyrkkyä. Niin repuussa. Niin. Missä vitun repuussa? Mikä tie on tuolla menee? Mennään johonkin Perälämäelle. Musta tuntuu kyllä. Mä en tiedä kyllä yhtään mihinkä vittuun me päätetään tästä. Miten maistuu taas kukalle tää savu? Maistappa. Kukalle? Niin. Maistappa. Ai siis kannabikselle? Niin. No ei kyllä maistu yhtä. Eikö? Ei. Joskus on tullut oikeesti semmosia tupakkia eteen. No on tullut joskus. Mm. Me ei otettu edes puhelimia mukaan. Mulla on puhelin mukana. Mulla on puhelin. No. Millä vitu... Joo, ei passaa pysähtyä, ne hyökkää. Niin, ne hyökkää heti. Seurataan tätä polkua, mikä vittu. Sieni. Menee joku tie. Sieni. Mutta ei nyt hyökkää heti. Se on paskonut joku... Se on ollut varmaan hirvi. En tiedä. Ei oo hirvi. Karhu. Ei oo karhukaan. No mikä se? Mä sanoisin, että se on ollut joku... Niinku karhu vääntää semmoista ihmismäistä paskaa. Joo. En tiedä kyllä mikä. Se on paskanut tännekin. Tohonkin ja... Meidän on pakko mennä tänne niinku eteenpäin. No ihan sama vittu, mihinkä suuntaan me mennään. No itse asiassa on ihan vitun sama mihin. Kun se on ihan vitun pitkä matka mennä tuonne taakse. Meillä ei ole juomista enää. Niin, on mulla yksi kalja. Raneella varmaan. Niin, on mulla yksi kalja vielä taskussa. Niin. Mä en kyllä ymmärrä, miten tässä voi olla näin tiheä metsä. Miten muuten? Niin ja tää vitun polku. Niin. Mihin tää vittu vie? Se nyt pitää oikein. Siinä on hirviruopas. Eikö tää pitää seurata tää vitun Niin. polku oikeesti? Mihin tää vie? Mä otan kaikki hämähäkin setit aina naamalle. Niin.
Mut sä oot siinä ekana. Selviytymistä metsässä. Häh? Mä upposin. Mitä vittua? Joo, tuossa on joku saatanan suo tai joku. No tule sieltä. Ota toi ensin. Kyllä mä pääsen itse. Mut siis... Täällä on No elä Hui vittu. Posin. Siellä on joku vitun. Suon silmäke. Niin. No niin, nyt jatketaan. Mut tässä on meidän viimeinen tupakki. Haluatko sä tästä? Vimonen. Ei tullut tupakkia mukaan. Voi helvetti. Mihinkä se polku meni? Mihin myö nyt vittu joudutaan? Niin se Mä epäilen, jos menitäis tonne päin. Niin... Mä niinku on sitä mieltä kanssa, että jos se tähän loppuu, niin me lähdetään oikealle. Päädytään jonnekin kuitenkin. Niin, ja sit ollaan kohta jossain vitun suossa saatana kumpikin, jos huuetaan askeleen ja kukaan ei auttaa. Sulla on aika pirteät nää. Sulla on aika pirteät nää niinku tulevaisuuden näkymät. Joo. No mietinmekö? Kumpikin ilman känny. Eikö sulla on känny? No ei ne sitten on. Siinä on vaikka GPS-sätkin ja pelit ja vehkeet. Hyi. Itikko. Hyi itikko. Mitä sä teet? Mulla vähän huili. Oh. En mä sua kanna täältä pois. Ei sun tarvi kantaa. Kuinka pitkälle me muuten kävellä? Joo. Niin, mennä. Me mennään tonne suuntaan. Oikealle. Niin, sinne. Kunhan ei pyöritä ympyrää. Ei pyöritä. Lähti vaan. Joo. Tänne kuuluu autoääni. Voi helvetti puhutettu. No tää on aika pehmeitä. Tää maasto on aika pehmeitä. Tules nyt. Rupee niinku heitäty. Sä nyt saatana tänne voi jäädä. En todellakaan oo jäämässä tänne. Kuuntele. Me mennään, joo. Tiedätkö mihin me muuten tullaan? Me tullaan varmaan johonkin rivitalojen kohdalle. Niin. Siihen johonkin mäelle. Niin siinä missä Repe asuu. Voi olla muuten suku. Missä on kaikki karhut? Mä tahtoisin painia. Mikä? Missä on kaikki karhut? Mä tahtoisin painia niin kanssa. Täällä on mitään Mitä sä siellä taas lepäilet? Ei täällä mitään karhuja oo. Jaa. Siellä on vaan Merja. No, ihan vahinkoja. Vittu, mulla jäi jalka. Vittu, tuu kattoo miten se uppos tonne maahan. Tässä menee taas joku polku. Katso. Mun jalka uppos tonne maahan. Näköjään. Ei vittu. Miten mä saan sen pois? No otat sen pois sieltä.
Niin sen takia mä kaajuin, ei mitään muuta. Oon mä kyllä vähän humalussakin. Tässä on niin ihana istua. Täällä on näitä hyttysiä. Oletpa tuolla. Kun ei jaksa kannatella omaa ruhoansa. Se on aika vitu huono. Se on huono juttu, eikö ookin? Kyllä mä jaksan. Tänne päin. Joo. Pääseekö sä tästä? Sä voit kiertää sieltä. Mulla on täys askel. No perkele. Pääseekö sä sitä yli vai? Tälle. No hyvä. Avaaksat? Roskataanko vähän luontoa? No nyt kyllä passaa de braavittu. Mulle ei nyt mitään hajoakaan mihinkä me tullaan. Mekö ollaan saistee paska tupakkia. Yes. Miten minä osasinkin ottaa? Menee nyt siellä vittu. kuuluu tonne. Onko siellä kuvannut koko ajan? Oo. Koko vitun reissu. Tästä nyt yli. Sille Bear Grylls tyyli. Niin, mut onko nyt sulla se täysaskel? Joo. Niin, siikauppa näitä sitten. Ai vittu. Tänne on kaivettu oja. Kaive ollaan lähellä sitten asutusta. No siihen on kaivettu oja. Täältä tullaan. Oja, joka ei toimi enää. Joo, se on aika dead. Tuolla näyttää oleva. Mulla on nyt... Hei siis kato näitä mun töppösiä. Mulla on täällä aika paljon oksia täällä töppösissä. Katsii katsoo mihinkä astuu. Hyi, ja nyt haisee palannut hius. Meni. Ojo, nyt mä poltan sun paikkaa. Hei, nyt oikeesti. Mene ensin. Okei. Joo. Täällä on väljempää. Mua puree joku muurahaille jalasta. Se on hieno. Se on tätä erämeininkiä parhaimmillaan. Kato kun rupee kasvaa. No siinähän on se polku vittu, mitä pitkin hilves. Nyt mä oon kyllä aika kääntynyt mulle. Tiedätkö mulle vieläkään hajua missä me ollaan? No kyllä mä oon oikeesti ihan vitu äkäinen sille. Mistä? Siitä. Mulle ei vieläkään hajua, että missä me ollaan. Me ollaan tällä hetkellä vähän matkaa siitä. Paskan vitut. Ollaanhan. Paskan vitut. Me ollaan siellä saatana vuorella tossa.
Niin se iskä kävi aina Paskan vitut on. No onpaha! No ei varmasti. No vittu, meneepä tänne. Ihan varmasti on tuo vuori. Paskan vitut. Tai jotain näitä raneaukeita. Mitä veikkaat, mennäänkö tonne vai tonne? Niin no nää, joo. Ei me ollakaan siellä vuonna. Vittu saada. Ollaan aika vitun kaukana. Me ollaan itse asiassa ihan vitun kaukana. Mennään tonne. Mä haluun tielle, jos mentäis vaikka tosta, kato vähän matkaa tonne. Niin kierryttäis. Me päästis siihen. Niin. Mutta tuolta päästäis takaisin. Ei, mut niin mennään. No vittu päästään. Me vittu tietäkin pitkin. Niin. Sekin. No vittu kerran kun ollaan saatana tänne tultu, niin vittu antaa mennä vaan. Suohon koko ajan. Sinulla on huonot töppöset. No, ne ei oo kyllä tarkoitettu tähän meininkiin. Taas se on kylellä. Niin ja sit noi vitu kuuluiset saatana kannattaa mut. Niin ja nyt tippu tupakki ja se polttaa mua. Missä tuo tie on? No se on siinä kun mennään sinne, eikö se oo Perälämäellä? Tai siihen vähän matkan päästä. Siellä huuetaan jotain. Missä? Kuuluu huutoa tuolta. Ollaan varmaan Hannosessa kohtaa. Vai onko ne lähtenyt jo ehtiin meitä? Kyllä ne soittais varmaan. No, ihan varma. No super. Hjälpa mig. Kan du hjälpa mig? Mulla on housut kyllä sen näköistä. Jossakin ollaan rehti. Pääseksä? Tuo on koira. Pääsen. Nää vetää välillä. Miten sattuu nää tossa? Tuo on varmaan se rivitalojen koira. Pitäisikö meidän mennä tosta läpi? Niin kun mä oon ihan samaa mieltä, että tää on sen näköinen se mäki. Niin mut joo. Mennään nyt sitten. Johon. En mä, siellä on punkkeja ja vittu. Ei kannata. Ei. Kyllä mennään tänne. Mennään tuolta metsän kautta. Tää näyttää suolta. Mennään tonne. No se on suo. Mä katsoin just ihan samaa. No kato vittu. Joo. Ei kannata. Ei. Täälläkin. Niin hyppääpä tonne. Niin. Sua ei löyä ikinä. Jaha. Mitä vittua? Onks tää se vittu, mikä menee sinne tielle? Voi vittu, siinä on kunnon oja. Kato. Kato. Kynsi. No voi vittu. Haittaa ihan vittu. Ei. Tää on se mikä menee siihen tielle. Puita. Me mennään puita pitkin. Niin, mutta miksei me seurattais tätä niinku sinne tielle. Kerropa yksi hyvä syy. Tää menee sinne tielle. Siihen sillalle.
Niin. No, nyt me varmaan... Sitten me mennään sinne tielle. Niin. Koska... Niin. Miksi me mentäis yli siitä? Niin me joutais rämpiin. Niin. Sanoppas mikä tästä on paras reitti. Tuolta, tuosta vai? Tuolta, tuolta. Mennään tuolta. No, mennään sit siellä. Meri on vähän vitu. Merjahan on ihan mukana hommassa, mutta... Nää puskat rupeet pikkuhiljaa kyllästyttämään. Hei, jos mä pidän susta, niin ei sun tarvitse tulla mun päälle vittu. Oikeesti mennyt vittuun siitä. Merja on ehkä paras niinku selviytyä. Merja on paras selviytyjä ikinä. Me ollaan oltu täällä kohta 40 minuuttia. Hei, onko se väärin? Ei. Kumpi on parempi, mennä tuolla puskassa vai mennä tästä? Mitä veikkaat? Morpee vähän huohotuttamaan. Nyt vasta mieti. Täällä on ollut semmoista rämeikköä, että... Meillä on aika pitkä matka vielä. Niin on, mä tiedän sen. Nyt otetaan pienet kaljahuikat. Niin. Kuvaat tämä kaljahuikka. Vämeri. Jospa me mennään tuolla puskassa sitten, kun tuntuu, että siellä saattaisi olla vähän väliä. Se vaan näyttää siltä tiheltä. Oikeesti. Paskan vitut. Siellä on tiheitä. Nyt on nyt. Joo. Mennään tässä. Täällä ei kasva niin pitkään. Se on hienoa, kun mökö tekee mulle tietä. Mökö tekee mulle tietä. Noniin, anna mennä poika. Oo. Joo, siitä vaan. Vittu. Nyt mennään. Vittu, Joo, ei tonne. Menu. Mennään tänne. Teloit sä itses. Merja. Mitä? No se ylös. Joo. Teloin vittu. Sen verran, että sattuu käteen ihan vitu. No käsiin nyt ei haittaa tässä. Siis otin tuolla tukea tosta puusta ja... Sattuu oikeesti ihan vitusti, mutta... Nyt mennään. Vittu, minä oon eräjorma, saatana, me ei luovuteta. Nyt vittu, kuvaaks sä vittu koko ajan? Koko ajan. Oi vittu. Sattuu ihan saatanasti, mutta nyt vittu jatketaan sitä matkaa. Mä nyt mietin, että... Ei me kyllä tonne lampeen mennä. Meidän pitäis varmaan ylittää tuo puro. Mykö? Mitä mä sanoin sulle silloin, kun oli ne puut tuolla? Voi vittu. No tossakin on tuo. Joo. Arvaa kuka mulahtaa. Sinä. Pitää löytää vähän parempi. Mennään tänne. Ei kun tule tänne. Ei kun tule tänne. Ei, tule tänne. Nyt tänne oikeesti. Mulle on ihan sama, vaikka mä mulahan tuo ihan vitun matalaa tuo vesi. Niin, mutta silti, tule tänne. Me mennään kastumatta siitä yli.
Se on niin mikä. Täältä. Tästä. Täältä. Tässä on niinku tukea pitää. Tästä saa piettyä tukea. Tules tänne. No en kyllä sanoisi, että tästäkään. Ei ihan oikeesti tosta voi kävellä yli niinku ihan vaan vittu. Tossut joo. Niin, mutta tästä saa piettyä tukea. No mene sä eka. No en mä oo varma vielä tästäkään. Kannattaako tästäkään mennä? Anna mä menen ensin. Ei. Joo. Ei. Niin kun toi on ihan vitun matala mikä tuo oja. Siitä voi mennä vaikka kukaat jalasta. Oikeesti. Oot sä hukuus sinne? No en. Niin. Mutta en taho kastuakaan. Mä lähdin tulemaan. Ihan kohta. Ota tukea siihen. Joo. Ai vittu, nyt hiukset jää kiinni. Täällä on vitusti itikoita. Heitä se kalja jo vittu. Lyönkö veto, että tuo kaljatölkki on ennemmin meitä tuolla? Ota tukea sitä kuusesta. Ja sitten ota tukea seuraavasta puusta. Kyllä mä tiedän. Mä olisin tullut tää ilman tukeakin ihan oikein. Kato, hui. Joo. On ne oksat vähän siinä. Täällä on vähän parempi kulkea kuin tuolla. Vai mitä oot mieltä? Ai vittu, mulla on vähän raapas joku. Taas pörisee. Me ollaan vittu jo perällä. Mulla ei hajuakaan vittu missä me on. Älä mene sinne ojaan. Mitä vittua Meria? Oi vittu, ei oo kyllä kaukana. Saatana kun raapas. Mökö? Mökö, nyt lopeta se kuvaaminen oikeesti. Enkä lopeta. Tästä tulee hyvä kotivideo. Kotivideo. Hyvää pätkää. Ai saatana kun raapas tuolta niskasta. Moi helvetti. Me ollaan siinä Raneenmäellä. Ihan oikeesti, me ollaan siinä. Kohta tulee. Itse asiassa joo. Niin. Mennäänkö me matkaan rannaan? No, ei se, kun me ollaan siellä Raneenmäen alla. Niin, Raneenmäkin on. Mutta tossa on se, kato se Sapelinmäen tie. Tän aukon jälkeen. Metsämörkö. On metsämörkö. Sä oot ihan metsä. Sulla on hirveä oksa. Kato mikä. Jos mentäis nyt vaikka sinne tielle ensin. Joo, Mietitäs. jos vaikka löydettäis se vitun tie joskus. Ei oikeesti me löydetään se ihan ton niin. puskan takaa. Kattokaa hei kaikki kato. Kohta tulee tie. Mä takaan sen, että kun tästä mennään näin. Ja vittu ei se kyllä tuu. Se tulee vasta ton puskan jälkeen. Oi vittu. Niin kun se menee se sapeli. Niin, mut se ei tuu. No ei me
mieluummin kävelee tuolla metsässä kuin täällä vitun puskassa. Jouko. Merja. Jouko. Kävellään tuolla metsässä. Eikö mä menen sinne tiedä, oikein. Me päästään tuolta metsästäkin sinne tielle. Täällä on hirveitä kuoppia. Niin. Pitäisikö jo ottaa GPS esiin, että missä me ollaan? Merja, älä mene sieltä. Mä menen täältä. Merja. Missä me ollaan? Ai vittu! Kauhea kuoppa! Elä telo ihtees, tule tänne. Minä en sua kannan nimittäin mihinkään. Ei sun tarvi kantaa. Täällä oli kauhea kuoppa. Tulepas tänne. Tules nyt tänne. Tänne olisi niin hyvä jäädä nukkumaan. No älä. Tule nyt tänne. Ootas vähän. Löysitkö sä sen GPS? En mä vielä sitä käytä. Mä pääsen. Mä pääsen ylös. Pitääkö sut tulla hakemaan? Oi vittu. Kyllä sä pääset ylös. Täällä on savuke ja kalja sulle. Töökät on ihan innoissaan. Nyt olisi vähän niinku Täällä on jossain ampiaispesäkin kuulostaa. tuoretta lihaa olisi tarjolla. Täällä on ampiaispesä jossain ainakin kuulosta päätellen. Kato, pääsän se ylös. Mihin mä nyt? Tule tänne. Täällä on pikkusen parempi kulkea. Niin että, ai vittu. Niin, ei tarvi siellä saatana ruusupuskas mikään vittu Saatana. vattupuskassa kulkea. Täältä takaisin sinne. Niin. Kuusen oksat on. Pitääkö mun katsoa nyt GPS:llä missä me ollaan? En kahto. Ei tarvi mitään katsoa. Kyllä me täältä kotia löydetään. Mennään vaikka Keltinmäkeen suoraan tosta Kotajärven ja Muuratjärven kautta. Merja on kyllä aika vitu humalassa. Tuolla on tie. Kuuletko? Varmastikin kuulet. Mennään tästä. Mä olisin päässyt tuolta. Siellä oli se oja. Aakumökki juttu ei mennyt ihan. Joo, tää ei mennyt ihan putkeen tää aakum. Ai vittu. Mitä? Saatava jalkataitto jotenkin. Ai vittu. Ai vittu, ja just tuo jalka, joka on vittu leikattu jo kerran. Ai saatana. Onko se nyt paskana oikein? Ai vittu. Pystytkö sä kävelemään? Ai vittu, mihin sä mut ostas vien.
Tää tossu on näin. Jalka on kuitenkin. Niin. Ai vittu. Mikä itikat nyt vittu siitä? Kokeile, pystyt sä kävelemään siitä. Ei vittu. Hei, nyt oikeesti pitää löytää se vitun tie. Oota, kunhan mä en löytä silmääni tohon vitun. Ai Kestääkö se paino? Mennään. Nyt mennään, jos heti mennään. Nyt pitää ottaa varmaan kepsi aluksi. Niin missä se vitun tie on? Satu tulee hakemaan. Mulla jossain vitun hevan vitussa. Meillä olisi hyttys. Anna mulle tupakki. Saanko mä soita Satulle nyt? Ei siinä kepsit enää auta. Tulta. Sä saat siitä, kato siitä. Niin saankin. Osuuko siihen? Tästähän tuli oikein. Mä jätän tuon savua tuohon syttykeet metsäpaloon. Mua ei tule. Kun no... Vittu, kato mun housuja. On vähän ollut mielenkiintoinen reissu saata. Hyttysiähän saatavasti pitäis liikkua. Meni vittu imemään sit. Otas noin sinne taskuun. Missä se meidän tie oli? Kepsi ei nyt taho. Vittu. Kepsi ei taho toimia. No vittu, me jossain Vesangan tiellä ollaan. Kannattaako sun tullata sitä kepsiä vittu siihen akkuun? Tai siis niin, että kannattaako tullata sitä akkua siihen, jos me oikeesti ollaan mitä etsiä. Sanot Satulle, että vittu. Mitä voiko Ylä-Muuritervelle eksy? Niin, tulee sinne. Ei se tule, kun se on juonut kaljaa. Vittu mä sanon kohta. Mä jään vittu tähän yöksi. Sä soitat. En soita. Alot. Soitit.
Ei mulla oo kännykkää mukaan. Halo. Me ollaan eksyksissä. Oi vittu, saatana vittu! Me ollaan keskellä mehtää jossain vittu. Mä en mitään hajua missä me on. Ei, me kuullaan kyllä tie tuossa. Tie on tuolla jossain päin. Kyllä me sinne löydetään. Mä en jaksa enää, vittu! Mä oon kaatunut jo 1 000 000 kertaa. No totta helvetissä. Tämä oli virkistävä Joo, kokemus. mutta mökkö puhuu paskaa. Vittu se ei edes tiedä missä se vittu Aakun mökki on. Perkele. Njanja. Njanja. Ei meillä ole hajuakaan missä. Eikä GPS-sekään näytä missä me. Vittu hienoa. Tässä on joku. Vittu tässä on joku auke. saatana mettä tässä on. Kyllä me tässä, kun se tie kuitenkin kuuluu, että se olisi niinku tuolla. Niin. Tuut sä hakee sieltä. Joo, mut mä en vittu kävele metriäkään enää vittu. Jep, mutta eiköhän me täältä ehkä löydetä pois. Ei tarvi. Jaa. Selvä. Moi. Sit jatketaan. Sitten jatketaan. Mennään tonne. Eikö mä menen vittu täällä. Jaa. Se on sun vuoro johtaa. Tuleehan se tie nyt vittu jossain vaiheessa vittu vastaan. Onhan sen pakko tulla. Niin, onhan se. Emme kyllä tonne mennä, siellä on oja. Niin. Näkyy. Tuolla on tie. Enää oikein. Tuolla on tie. Joo, mut mä en jaksa enää. Mutta tuolla on tie. Joo, Tuolla on tuo Sapelinmäen tie. mut se on se Sapelin tie. Niin. Siitä on vitun. Mä en jaksa. No mennään tonne tielle lepäämään. Merjaa. No siellä saatana soitellaan. Onhan siellä kuskeja vittu, ne tulee hakemaan. Merja, tule nyt. No eikä ollut. Soitetaan Satulle, siellä on kuskeja, jotka voi tulla hakemaan meidät täältä. Tule nyt tänne tielle. Nää soitan Satulle, että vihtisikö joku tulla hakee. Miksi se ei vastaa? Laita mun puhelin. Niin se. Tai koittolalle, kun munkin puolesta loppuu kohta akku.
Mäkin vittu en tykkää tehdä vittu yhtään. Menkää nyt helvetti. Valitsemaan niin numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Hei niin, vittu teidän kanssa. Joo, tuu vaan siihen vittu. Oot hengestä. Eikö kukaan vastaa? Oota. Tule. Liikutaan, niin ei syö niin kauan. Morjesta. Onko sillä ketään selvinpäin? Onko sillä ketään selvinpäin? Ei oo enää. Nää. Mä olen täällä Sopelinmäen tien läpi. No kai se on sitten saatana käveltävä. No. Niin. Joo. Ei löydetty Aakun mökkiä vittu. Me ollaan täällä Sopelinmäen. Tää on ilmeisesti, onko tää edes? Haista vittu nyt oikeesti mökö. Vittu mä olisin tehnyt saatana varman reitin. Merja on vähän vitusta. Vittu! Täällä on hyttysiä aika reilu. Saatana, voi vittu oikeesti mökö. Sä et voi olla noin tyhmästi, että sä saatana muista missä on Aakun mökki. Joo, selvä, mutta palaan. Joo, morjesta. Ei siinä mitään, ihan hieno iltalenkki vittu, joo. Kävelläänkö se edes oikein se? Sä vittu kantaa mut oikeesti kotia kohta. Se mikä ei tapaa, se vahvistaa. Joo, siis mä oisin ihan valmis jäämään vittu nukkumaan vaikka tohon. Mä oon ihan vittu humalassa. Ja? Niin oot sääkin. Niin? Niin minkä vitun takia meidän piti lähteä kulkea sitä saatanan polkua pitkin, kun mä oisin tiennyt sen vitun reitin sinne Aakun. Mä koulutin sua. Joo. Sä oot ihan vitun tyhmä. Mä sain vitu hyvää videoa. Joo, mut sä oot ihan vitun tyhmä. Sä et saatana edes tiedä, missä se vitun Aakun on. No en minä nyt tällä hetkellä muistanut sitä vittu. Niin justiinsa. Ja nyt ollaan tässä. Vittu mökö, tästä on ihan vittumoinen matka kotiin. Niinkö veikkaat? Kyllä. Ja minä en lähde rämpimään enää vittu yhtään tonne vittu suohon. Pitäisikö se sun Jartsalta kysästä, heittäisikö se kotiin? Ei varmaan heitä, se on ihan salettiin juonut. Sua taitaa vähän syypä. Mua ei haittaa yhtään vittu eksyä satana mee. Mua nyt pikkuhiljaa syö, kun sä et saatana löytänyt edes sitä vittu Aakun mökkiä. Mä oisin halunnut nähdä sen Aakun mökkiä, mutta missä se oli tuolla? No se on, kato, se pitää mennä sinne, se pitää mennä siitä oikealle. Niin. Sieltä. Ja mä sanoin, että me lähdetään tonne oikealle. Niin jätkä lähtee painaa vittu suoraan. Mua ei haitannut yhtään. Helmeen ollaan eksykissä välillä. Vittu mä sanon kohta, että saat. Ei se nyt voi noin kauheasti syödä Ei vittu. se syö, mut kyllähän se nyt vittu. No kyllähän se vittu. Onks sulla Rannen numero? Kuinka niin? Mä soitan sulle. Hyttysiä saa.
En mä ollu saatana oltu ku tunti 5 minuuttia pois. Siis mietit tunti 5 minuuttia siis ihan vaan kahdestaan. Miten tää toimii tää vitun Nokia? Minä tiedän. Tunti 5 minuuttia silleen, että... Joo, mut kumminkin. Se on aika paljon ajasta pois. Siitä Mistä ajasta, mitä mä olisin voinut olla siellä vittu muisten seurassa. Hyttysiä ihan vitu. Ei sulla ei sohvikaan. Ranne. Niin. Joo. Näyttää siltä, että joutuu kävelemään. No joo, myös sama matka käveltiin tuota mehtässä vittu, niin miksi olisi vaikeampi nyt kävellä tiellä sitten? Kerropa se. Tiedätkö missä me käydään? Eilulla ja Jarilla varmaan. Ihan varma. Tästä kun nyt vittu kerran ollaan, niin mulla on vittu jotain hiuksissa. Mitä on mulla hiuksissa? Sulla on metsää siellä. Menkää nyt vittuun siitä. Merja on iloisilla meillä. Tästähän tuli koko illan elokuva näistä vitun idea on, että lähdetään Aakun mökkiin. Joo vittu, joo. Löydettiin perille, vittu kohta näette Aakun mökkiin, vittu jota ei vittu varmana oot ainakaan tuossa videossa. Siellä on joku mökki, mut se ei oo ainakaan vittu Aakun mökki. Mä sanoin, että haistakaa nyt vittu saatana. Mökköä ainakin saa haistaa pitkään vittu. Nää saatana hyttyset syö mut joka puolella. Ellu! Onks Jari siellä? Ellu! Makke! Joo! Hello! Näkää vittu hakattaa se saatana oikeesti! No vittu, me rämmittiin saatana tuolla metässä ja mökö oli viemässä mua Aakun mökille ja vittu se ei edes löytänyt sinne. Vittu rämmittiin tuolta metsää pitkin perkeleen. Niin. Tää vitu. Tuo ei kai se nyt Merja, eihän se nyt tuonne on voinut keritä kimittää. Niin perkele. Jari lyö sitä läpsäset. Tuo oli lähdössä kotiin ja me kaivetaan sen mopoa tuolta tallista. Joo. Mökö oikeesti. Tää vituttaa ihan kauhean. Mulla on koko reissu, kato Tultiin naama. tuolta saatana vittu rämmittiin metsää pitkin perkele. Vittu. No katso näitä housuja. Mä katson noita kenkiä, millä se tuli sieltä. Niin. Ellu meni jo nukkumaan. Elluhan on nukkunut jo pari tuntia. Ei, mutta ihan oikeesti vittu, mä oon ihan rikki. Make ottaa sut kyytiin, niin mä käyn. Oikeesti ota mut kyytiin. Mä pysty, kun mulla on tossa Merjan verran painoa. Niin, mutta Merja ottaa sen, kato. Oot aamun vietämät ei tuolla avensiksella, niin osaa ne sunkin tavarat kaikki tuolla. Mä voin kävellä tästä kyllä. Et sinä vittu lähde kävelemään. Mä varmaan uskalla ajaa. Niin, mutta mä voin kävellä, kun mulla on nauhoitus kesken. Täällä on nyt tunti 9 minuuttia mennyt tänne nauhoitus. Ei kun sä tuut nyt auton kyytiin Jaa. oikeesti. Saa Make kahtelee ne loput tavarat. Mikäs Merja saa hakea niitä? Ei sinne paljon ole jäänyt. Se lippu on siellä
No lippu on tossa, joo. Ei ollut ralleissa mukana. Vittu, että olin eksyksissä nimittäin Merjan kanssa tuolla vittu. Hyvin meni. Se löytyy täältä videolta. Merkele. Mikä tämä on? Vittu, että oli jyttysiäkin. Merja ei oo mitenkään selvinpäin. Merja osaa vitu. Mutta Merja pärjäsi ihan vitu hyvin tuolla metsässä. Helvetin hyvin meni. Mutta mua rupes vituttaa jumalauta. Vittu. Saatana. Ei löydetty Aakunmökkiä, mutta löydettiin tuo saatana Sapelimääntiin. Niin helvetti, me rämmittiin sieltä vittu jo kaikki, vittu ojat ja... Oli ihan hienoja kuviakin jäänyt siihen, kun katsottiin pöllöstä, kun mä niitä historiikkeja. Ai vittu, kun on hyttyset syönyt ihan täysin kaiken paikan. No vittu. Kaikki, Älä valita, saatana. No ei. kaikki tavarat siellä koittolalla sitten. Joo, me mennään sinne. Ja mökö lähtee hiosen kyllä. Se on hias kuin Avensiksi. Ai niin sekin. Sekin pökkylä Hei, jäikö? itse asiassa... Vittu. Aurinkolastus nässin. Joo. Miten nekin oli? Sähän lähit Tässä on No joku mä- lälläri ja mitä täällä. Joo, pari kamera. kameraa. Aa. Voiko laittaa tänne tassiin? Me jäähän siihen Risteyksen. rikkoon. No kun nää on saatava kotiin. Me mennään sinne Koittolalle sinne mökille. Niin me Sä et jäähän aja siihen. kumminkaan siitä Sandeliin Niin sä et ohi. varmaan Sandeliin. Niin. En minä varmaankaan Et lähde varmaan. sinne. Niin. Eli... Niin me jäähän siihen ristiin. Niin. Niin tuohon on myöhässä risteys. Niin. Niin, myöhässä risteys. No mä käyn heittämässä nää teidän pihaa, niin viet siitä sitten. Noin. Niin, mutta Make varmaan menee kotiin. Niin, Niin no, kun mä just sitä, eikö niin, mä tarkoitinkin, että kun joo, Niin mä menen katsomaan videoita. joo. mä vien nää sun kamas sinne pihaan, niin Tästä tuli koko illan elokuva, kun Voi käytiin katselemassa vittu Aakunmökkiä. oikein. Tässä on tunti 12 minuuttia jo video. Oikeesti ihan vitu vihainen sulle. Jätkä ei edes löyä. Vihainen. Miksi voi olla vihainen? Vittu kun sälli on päissään kuin apina ja yrittää... Apinan kanssa piti lähteä vittu etsiä sitten sitä. Niin. Apinan kanssa piti lähteä etsiä sitä mökkiä. naurattaa rupes. Make just sanoi, että ihan niin kuin Merja huusi. Miten ei se voi tuolla olla? Ei se tuonne oo kerinyt mitenkään. Niinkö? Niin jumalaa. No vittu, sieltähän me pöllähettiin. No kyllä en usko siliin. No ei saatana, kun ei meidän pitänyt edes lähteä noin pitkälle reissulle. No niin. Mökö sanoi, nyt lähdetään katsomaan Aakonmökkiä. Vittu jätkä ei edes löydä. Ja tuolla kuuluu se tie, saatana. Se on saatana... Se on se viimeinen virhe, että tuolla kuuluu se tie, että mennään tonne tielle. Se kuuluu tuolta, vaikka se ei ole lähelläkään. Ne. Se olisi paras vetää niinku takaisinpäin kuitenkin. Niin se olisi makea. Niin se tulee sillä mopoilla perässä. Onks tää 1.6 vai? Sama kone. Minä ajaa tätä silloin, muistatko Jari kun oli kuskina, mä sanoin heti, että helvetin letkee ajaa tätä autoa. Sama kone kuin siinä mun Corolla. Ei nykyään kannata isompaa moottoria Niin. ostaakaan, se kalliksen ylläpito. Niin. Jos et sä nyt kilpaa rupee ajamaan. Myin ihan vittu pilkkahintaan sen Corollan pois. Arvat siellä 6,5. Eli Joo. tohon tähän. Tähän? Työ jätti tänne. Joo. No miten kun... Mulla on
semmonen tunne, että työ menitte jo jonkun auton kyyvissä sinne. Niin me mentiinkin tuolta rallipätkältä. No miten työ tuolla mehtässä jo kävi? No kun piti käydä aakumökin. No mä vien nuo loput tavarat pois ja... Jep. Eihän tällä mitään juoksua. Eipähän sieltä päivänä ollut. On täällä paljon. No jokohan tää reissu niinku loppu.